ylpeä ja ylioppinut. No, että minä olen sinusta ylpeä. Tiedätkö, mä oon miettinyt asioita. Mä näin Keniaa. Eikö teidän pitänyt mennä Majorkalle? No, mä aion mennä Keniaan avustustyöhön. Just. Sä nyt yhtäkkiä haluat ainakin Keniaa. Vaikka me ollaan mietitty jo kaikki valmiiksi. Ai me mietitty. Eikö se yhtenen käppää Volvo sun unelma? Mistä sä tiedät, että mä haluun Volvo?